Vettenjärvellä teimme pienen poikkeaman Göta-kanavalta, kun vierailimme Vadstenan linnassa. Erikoista on se, että veneellä pääsee ajamaan Vallihautan saakka, sillä venesatama on ihan Vadstenan linnan kyljessä. Syväyksen puolesta purjeveneellä pääsee ajamaan Vallihautan. Kuitenkin suvenan pituuden vuoksi jäimme kylkikiinnityksen huoltorakennuksen eteen. Ja kohta meidän vieressä olikin jo Söderköpingistä tuttu laiva Diana. Satamapalvelu oli tosi ystävällistä. Saimme suvenan portille jopa punaisen maton, jota pitkin astua laivan. Mikäs siinä ollessa ja pistet siitä satamamestareille. Pienempiä, lähinnä moottoriveneitä, oli kiinnitetty ympäri Vallihautaa.